Elikkäs moikka vaan kaikille, meikäläinen olisi Jepi, eli ja me pelattais tänään Clash of Clansia, elikkä niin. Joo, ei oo vielä yhtään videota mun kanavallani, mut tästä se lähtee. Toivottavasti, että jos katsot tätä videota, mikä on yllättävää, jos joku katsoo mun videota. Kumminkin, niin muista jakaa, tykätä ja tilata. Tilaamista ei ole pakko, eikä tykkäämistäkään, mä en pakota teitä siihen. Tai mielellä. Kiva. Olisi kiva, jos joku tykkäisi. Elikkäs tällainen peissi, tällainen. Mokasi. Tällainen. Just sen tehokas. No bobas. Eikä se mitään. Eliksiä, elikkä normaalivarraksi. Täällä on kaikkia tyyppejä. Ja sitten darkvarraksi on kohta valkkyreitä. Sitten vähän barbaareita. Aika on tosi... Tässä loppuudessa. Valikoimista löytyy hyvin. Puhuttiin mun mielestä. Kannattaa tulla täällä kuva, jos haluaa. Helposti luutti eikä kerää vaan vielä. Kannattaa tulla tänne. Mä olen 3. Sitten kaikki varmaan tuolta näettekin. No, nyt tänne joku replay täällä. Toi. Mä oon aika vanaattakin multa, mutta se on pahanikin ton Darkin tosta. On hyvä, mitä 22 barbaaria sitten. Sit se käy kukaan. Tosi bukaan. Myös on vain parasella. Sen netistä. Mutta on nyt spelleistä, koska on tietysti. Se on Pekka, koska se ei ole. Se on Pekka, koska se on poikin. On kokonaan yksi. Se on yksi ystävällä. Se on Saasia. Toi Pekka lähti tuolta ulkopuolella. Joo. Mä en usko, että mulla on muita merepleitä teille. Ei pysty. Sekämä se. Mä en näe tästä. Kertokaa myös kommenteissa, että mitä te haluatte nähdä. Mitä onnistun kuvaamaan. Kokkia ainakin jonkin verran. Bloonsteady Battlesia. Tällaisia kaikkia. Mut. Tätä tässä sitten kerran tehdä. Live-raidinkin kello jotain. 25 yöllä. Käyn kausti kelloa. Ja se haittaa. Tänään on elän torstaita vielä. Elän vielä torstaita. Tehdään myös jotain vlogia, jos te haluatte. Mitä nyt sitten kommentoida? Mä oon siis miekkarilla. Pistän miekkarilla komakkarilla kaveriksi. Sellainen kanssa. Se on jos on voinut pelaajia. Klaaniin. Kannattaa sen OBC.
Mennään pistaan. Joka tuli ylimäärin. Merkittä. Se on 100%. No voi. Logaa vähän kun monta rekordi. Kun mulla on tää rekordi, niin täällä alkaa. Mä en paska. Auliska. Saattu tietää, että niin, pistä kommenttiin. Itse asiassa logi. Videon. Mistä tulisi 100% muutenkaan saanut. Mä nyt sitä mä teen. Niin. Ja tuleeko tästä pidempi jakso tällä kertaa? Kommentoikaa. Pyytäkää lisää näitä videoita. Kokista ja tämmöistä. Mä puhun täällä Butlessista. Uudita siis vanha Australiasta. Siinä ei katsotaan. Teen sitten kaikkea. Tää on varmaan tällainen jakso tällä kertaa. Tässä on mun tällainen nobobit, mun tästä skopissista videokista. Ihan näin, mutta nyt ei oo motiin. Katsotaan. Jos tätä videoa joku kolmiskaan ikinä katon. Se oli Jepi tässä taas ja... Nyt niin. Se on... Tein oikein joka kolmas. Eikä siis numero 2. Sieltä fani. Ei se olisi tehdä helpomman. Meikin kiittäjä kuittaa. Se olisi moro.